Moi, mä oon Kokiskisu ja uusi YouTubessa. Ja mä teen paljon Petsi-videoita ja muitakin animaatioita kautta tällaisia enimmäkseen Petsi-videoita ja myös animaatioitakin. Ja vaihtelen mieluusti Petsejä. Mulla on siis taustalla nyt tällainen juttu. Tää on Coca-Colan kuva. Tälläkin kuva. Ja tässä lukee Kokiskisu Presents. Eli tää tulee olemaan tosi monessa videossa taustalla. Mut sit nyt kello on niin paljon, että mä en voi puhua tän kovempaa. Mut siis subatkaa mut. Ja olis kiva suppaisitte. Niin ja nähdään seuraavassa videossa. Moikka!